Mitä me täällä ylhäällä teemme? Vie minut takaisin! Eipäs hosuta, herraseni. Minulla on paljon näytettävää. Etkö voisi näyttää niitä valokuvista tai diatkin kävisi? Hyvä yritys, mutta sinä tulet nyt näkemään monia asioita, joista selviää kuinka kurja tyyppi sinä oikeastaan olet. Et sinä ole saituri tai kitupiikki tai mitään sellaista, et vain katso nenäsi pidemmälle. Perillä ollaan. Ebenezer? Ebenezer? Älä pelleile, ei meillä ole koko yötä aikaa. Onko tuo vieläkin tuossa? Tänne minä rakennan pääsiäismaani. Niin kuulemma. Menehän nyt. Mikä sinun nimesi muuten on? Olen Toivo. Hei, auttakaa minua. Minut kidnappasi tuo kärpänen. Miksei hän vastaa minulle? Koska sinä et ole täällä. Hei, tuolla on mummu. Mummu, sinä olet elossa. Mitä sinä täällä teet? Hän ei kuule sinua. Heippa, mummo! Kuinka sinä jakselet? Kun sinä et oikeasti ole täällä. Tämä on menneisyyttä. Menneisyyttä? Tuo on kyllä isoäitini. Mutta kuka tuo hupsun näköinen poika on? Se olet sinä. Kuuntele nyt minua. Eka pääsiäismunakoriini, tuon minä muistan. Hei, se on tyhjä. Niin, ja niin oli myös hauta. Kuuntelehan nyt pappia, se on tärkeää. Mut kun täällä ei oo mitään. Voi katso. Ei edes pastillia. Joulu? Niin, siitähän kaikki alkoi. Ja siksi meillä on pääsiäinenkin. Katsos, kun Hei, silloin kaveri, kauan sitten... ostat sä pääsiäismunan? Paju, kuuntele mummiasi. Hän yrittää vain auttaa sinua. Ei hän kuuntele ketään. Niin, huomasin. No niin, mennäänpäs nyt sitten. En vieläkään ymmärrä tota joulujuttua. Se lasimaalaus oli kyllä kaunis. Sääli, että aiot hajottaa sen. Joo. Pääsenkö nyt kotiin? Kiva. Mitä? Nyt meni jotain pieleen. Minua on 2. Rauhoitu. Tämä on vielä menneisyyttä. Vuosi sitten. Muistatko, mitä tapahtui? Voi mummu, kanat ovat laiskistuneet sen jälkeen, kun sinä... Mutta minulla on konsti. Siimo, kiitos kun tulit. Mikä tuo on? Se on uusi keksintöni. Pääsiäiskuvaintaja. Kuinka se toimii? Käännetään vipua ja katsellaan hupia. Hauskan kuuloinen rytmi. Joten te tarvitsette keksiä. Monipä niin, Siimo, kun olis pikku pulma. Pulma? Pulma? Pulma. Joo, ja on mulla pulmanani kanat. Kanat. Tiput? Pivut. Tiput. No miksi et sitten kutsunut sä eläinlääkäriä? Eikö tiedä tivuista mä mitään? Tivuit? Tivuista. Jep, mä en tiedä tivuista siis mitään. No juuri siksi sinut tänne kutsuinkin, koska tuotannon on pyörittävä tauotta. Mutta oikeat kannat lepoakin tarvitsee. Se ei käy. Minkä sille voi? Sä siihen varmaan ratkaisun nyt keksit. Keksin? No keksit koneellistusta, tehollistusta. No keksiminen onnistuu. Mitä tarvitsen on liukohihnakanat. Kanat? Kanat, mekaaniset kanat koko tuotantolaitokseen. Tivut? Ja ymmärsit? No mitenkäs munat? Munat? Kanat, munat. Munat, mitä niin? Eihän peltikana osaa munia. Muovia. Muovia? Muovia niin, ja värejä on ihan joka makuun. Muovi. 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 Niin, jos on mekaniset kanat sekä munat muoviset, sepä juhlista pääsiäisen. Pääsiäisen? Niin, pääsiäisen. Hei, hetkinen. Ei muovimunilla voi pääsiäistä juhlistaa. Mitä tarkoitin on... Ei tule kuuloonkaan. Olette käsittänyt väärin. Mitä sanoit? Ei pääsiäinen tarkoita muovimunia ja pupuja ja krääsää. Mutta eikö pääsiäisen pitäisi olla kestävä juhla? No totta kai.
Ja eikö muovi olekin kestävää? No on, mutta... Mikä tässä siis on ongelma? No se on se, kun... Keksiminen hauskaa on. Niin kuin mitä? Että keksiminen hauskaa on. Muovi. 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 Kanoja. Tivuja. Kanoja. Munimaa vuorottaa. Kanoja. Kanoja. Tivuja. Kanoja. Kanoja. Tivuja. Koneelliset kanat. Mitä? Maksoitko edes hänelle? Annoin hänelle kausikortin pääsiäismaahan ja alennusta lahjakaupassa. No olipa anteliasta. Oliko? Ulos täältä. Mekaaniset kanat. Tivus. Missä me olemme? Kuuntele. Niin, jos Nekkula ymmärtäisi, mitä hänen mumminsa toivoi, hän jättäisi kirkkomme rauhaan. Jättäisin vai? Voi, hän tosiaan rakasti kirkkoa. Tiesitkö, että hän maksoi kaikki ne ikkunat itse? Tiesin, ja uuden ikkunan, mikä paljastetaan huomenna. Hän tilasi sen juuri ennen poismenoaan. Hän toivoi kaikkien näkevän sen, ja nyt herra Nekkula tuhoaa senkin. En kai yrittänyt kylliksi. Eihän tämä sinun syysi ole. Ei, vaan sen vanhan hapannaaman syy. Kyllä, minun tekisi mielini hakea hiilisankoja ja kumauttaa häntä kunnolla. Heittäisin hänen muovimunansa niin pitkälle kuin pippuri kasvaa ja siis hänen pitäisi joskus poistua tehtaastaan, jotta näkisi, mistä pääsiäisessä on oikeasti kysymys. Senkin tomppeli tehdashan sen pääsiäisen tekee. Siis munat ja munakorit. Eikö jo mene jakeluun? He puhuvat pääsiäisen toivosta. Se toivo voi muuttaa kaiken. Ja jos viet sen heiltä, et saa itsekään mitään. Saahan minä ihmisen ostamaan muovimunia. Niinpä saankin. Ja saan rakentaa pääsiäismaan. Ja isoäiti saa ikuisen elämän. Äiti, isä. Edmund, sinun pitäisi nukkua. Tiedän, mutta en saa unta, kai siksi kun minä mietin. Niin? Ei herran Nekkula paha mies ole, Poika on niin suloinen. mutta hänellä ei ole vain sitä, mitä meillä muilla on. Meille muille jokainen päivä on juhlan arvoinen, kuin pääsiäinen. Tule, Edmund. Mikä häntä vaivaa? Onko hän sairas? Hän on hyvin sairas. Mutta ei kai hän vain. Jos mikään ei muutu, hän ei näe ensi pääsiäistä. Eikö pitäisi kertoa vanhemmille? He tietävät jo. Mitä? Niinkö? Mutta he ovat niin tyyniä. Kuinka he ovat noin tyyniä? Minä en ymmärrä tätä. Ebenezer, haluatko nyt kuunnella? Missä minä olen? Silloin alkaa sai kertomus joulun, kun syntyi tuo pienokainen. Sai saapumaan tietäjät maan, nyt ihmettä katselemaan. Kului vuosia niin, kasvoi pojasta mies ja parantamaan pystyi kämmenellään. Kuninkaan veroinen tehtävänsä ain ties ja heikompiaan hän puolusti vaan, puolusti vaan. Kauan siitä jo on, mut on kertomus ikuinen. Hän murheita sai kantaakseen kaikkien. Tää kertomus sua nyt kai kummastuttaa. Ja maailmaas ei se voi mullistaa. Voi mullistaa. Ollut puhunut koskaan, ei kukaan kuin hän. Kuulemaan saapui jo ihmiset kautta maan. Hän toi heille viestin niin
No, mitä toivoa tuossa oli? Jos kertomus päättyisi tuohon, ei toivoa olisi. Muttei se pääty. Herrarmollaan näin kärsiville maan. Antaa uuden elämän, jos vain uskotaan. Pelkoa nyt laisinkaan tuntea ei voi, koska kuolleista hän noussut on ja toivon meille toi. Nyt kuolleista hän noussut on ja hän toivon meille toi. Pääsiäisen toivo on ikuinen elämä. Jos uskoo häneen ja siihen, mitä hän teki. Jos siis uskoo. Toki teoillamme on aina seurauksia. Siitä kirkosta ei ole kenellekään mitään hyötyä. Mitä? Ai niin se. Nyt sinun on aika nähdä, millainen tämä kaupunki olisi ilman pääsiäisen toivoa. Tervetuloa tulevaan pääsiäiseen. Ai ei! Tule! Täältä on päästävä ulos! Kiltti herra, ostaisitteko kynän? Näetkö sinä minut? Niin, meneskötiin siitä senkin kätykäkärää. Ei minulla ole kotia, mutta menenhän minä. Mitä? En nyt ymmärrä. Eikö orpokoti ole hänen kotinsa? Se oli, mutta orpokotia ylläpiti pääsiäisen toivoon uskova väki. Ei pääsiäistä, ei toivoa, ei orpokotia. Hei, minun kynäni! Hei, pysäyttäkää nyt hänet! Kyllä poliisi pysäyttää hänet. Seis! Paras! No mitä? Minkä sinä minulle mahdat? En mitään. En minä mitään. En ymmärrä. Mistä syystä hän vaarantaisi henkensä? Ilman pääsiäisen toivoa, miksi kukaan vaarantaisi henkeään toisten puolesta? Riittää jo. Toivo, tämä riittää jo. Tämä ei ole vielä ohi. Pastori! Voi. Ei kai vain. Ei. Mitä olen tehnyt? Ei näin saa käydä. Jotain on tehtävä. Toivo, kerro mitä teen. Sano, että voin muuttaa asiat. Toivo, me tarvitsemme sinua. Tuo on estettävä. Lopettakaa. Tarvitsemme toivoa. Toivo, ehdinkö vielä? Hei, sinä tyttö siellä! Niin, herra. Mikä päivä tänään on? Tänäänkö? Niin, mikä päivä nyt on? Tietysti pääsiäissunnuntai. Pääsiäissunnuntai kuulostaa ihanalta. Ei siis olekaan liian myöhäistä. Ostatteko Liljan? Kiitos, hyvä herra. Kirkko? Hyvää pääsiäistä, mummi. Mä en jaksa enää. Mä en jaksa. Nyt. Läks. Voi, emme saa luovuttaa Millwood. Jotenkin meidän on päästävä tuonne. Huomenta, pojat, ja hyvää pääsiäistä. Kivoja ilmapalloja. Häh? Tilaisuutemme koitti. No niin, minä menen ja sinä vahdit. Oi ei. Kiitos, että saavuitte näin aikaisin viimeisen pääsiäissunnuntaimme viettoon tässä kirkossa. Maunu suostuttelee juuri purkuporukkaa odottamaan vielä pari minuuttia. Ole
olemme pahoillamme, pastori, mutta käsky kävi. Tämä kirkko on nyt purettava. Voi, odottakaa, pyydän. Tämä on syrjillistä. Mitä rattaat on pidettävä pyörimässä? Seis! Kirkkoon ette koske! Herra Nekkula, mitä sanoitte? Sanoin, että kirkkoon ette koske! Tiedän, että käskin purkaa sen ja sanoin, että se on hyödytön. Mutta minä erehdyin, tiedän sen nyt. Luulin, että pääsiäinen tarkoittaa karkkeja ja pääsiäismunia, mutta ei se niin ole. Se tarkoittaa toivoa. Sitä, ettei elämämme loppu. Ettei kuolema olekaan loppu, vaan uusi alku. Jos vain uskoo. Sitä isoäitini yritti kertoa. Ja siitä täällä kirkossa on kerrottu jo ennen minun syntymääni. Olen nähnyt, mitä elämä voi olla ilman toivoa, ja vakuutan, se ei ole hääpöistä. Tämä kirkko jää juuri tähän, jotta jokainen saa kuulla toivon sanoman. Sitä minun mumminikin toivoi. Apua! Auttakaa! Tehdas! Ja kanat! Ne räjähtää! Mitä? Yritettiin sammuttaa kanat, mut ne ylikuumeni. Mä pääsin ulos, mut kävis ei! Se kärventyy! Kävis! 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 Kuulkaas, herra Nekkula, nyt puhun suuni puhtaaksi. Ette voi tehdä tätä. Ette rakenna pääsiäismaata, ettekä hajota kirkkoa. Mutta kävis! En minä tullut noiden suunnitelmien tai tehtaan takia. Eikä siinä yhtään muttaiko. Olen odottanut kauan tilaisuutta sanoa sanottavani ja nyt minä sanon... mitä? Tulin hakemaan sinua. Ai niin vai? Niin kävis, juuri niin. Mennään jo! Nyt tuli kiire. Kun tuo viisari osoittaa punaista, olemme mennyttä. Voi kun osattais lentää. Kokeillaan! Herra Nekkula, mitä puuhaatte? Justeeraan vähän! Äkkiä! No niin, hyppää kärryihin! Mitä? Nyt en tajua! Kuinka tämä kiepuminen meidät täältä vie pois? Näin pian! Pidä kiinni tästä, äläkä paina keltaista ennen kuin annan luvan! Eikö teidän pitäisi painaa sitä? Minun pitää vahtia tuota mittaria! Ovet on lukossa! Miten ne pääsee ulos? Joko minä painan? Et! Vauhti ei vielä riitä! Mitäkö se mittari? Melkein punaisella! Se on menoa nyt! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, paina! Oh, me selvisimme! Hyvää huomenta! Kannispäivä!
Teidän pääsiäismunanne. Tänä vuonna ne eivät maksa mitään. Herra Nekkula, mitä te nyt aiotte? Niinpä tosiaan, juu. Aion keskittyä olennaiseen. Säästössä olevat rahani käytän orpokodin kunnostamiseen. Ja pidän huolen, että poikanne saa lääkehoitoa. Mumminne olisi ylpeä. Toivottavasti. Ei teillä ole varaa siihen. Tehdas on mennyttä. Sehän on... Miksi me nyt tässä seisoskelemme pääsiäissunnuntaina? Ja Jumalan siunausta kaikille! Nyt laulaa saapupukkimaan ja luonto kukoistaa. Nyt kevät meille tuodaan sen juhlan keväisen. Kun juhlia me kaikki saa, nyt uutta elämää. Nyt laulaa saapupukkimaan ja luonto kukoistaa. Nyt pääsiäinen koittaa ja se rievon meille tuo. Ilo uutisen se kertoo ja se toivon suuren suo. Me näemme vielä.